Tässä olisi tarkoitus puhua vähän tämän ohjelman käsikirjoittamisesta ja tässä on hyvä hetki sitten ottaa intialainen päähieronta. Niin. Ihana vanha miehet tokka sulla! Kiitos. No muat ja harmaanuus musta! No kyllä me oikeastaan silloin kun se lauantain edellinen jakso loppuu, niin sitten sunnuntaina pitäisi ruveta sitten seuraavaa miettimään ja lähinnä niitä inserttejä, jotka kuvataan keskiviikkona, että niitä me sitten niin kuin siinä sunnuntai- ja maanantain aikana ton juontaja ja käsikirjoittaja Nero Antti Holman kanssa. Antti on kooma! Pistetään sitten kasaan ja sitten tiistaina nähdään näyttelijöiden kanssa, suunnitellaan niitä tuomaristojen juttuja. Tuo vähän biisejä ja Mikko Kosonen saadaan töihin sitten kanssa sovittelemaan niitä biisejä ja sitten siitä alkaakin treeniviikko, että keskiviikkona näyttelijät on kuvaamassa inserttejä, mutta Topela sitten kuvataan tai harjoitellaan sitä lauantain settiä. No ei, ei siis... Iso kynä nousiainen! Että just Antti Holma on isossa roolissa kirjoittamisessa. Antti on kuva! Tuomas Summanen ja sitten kaikki näyttelijät tietenkin. Näyttelijät! Tuo oma... Mitä ne näyttelee? Ne näyttelee persettään, mutta Aku Hirviniemi näyttelee sitä parhaiten. Aku on kuuma! Mut totta kai ryhmätyötä, että ohjaaja Tuomas Summanen paljon ideoi kanssa siinä ja sitten porukalla tehdään. Mirka! Sä halusit päähieronnan, olisit sä halunnut alapäähieronnan! Mut sen mä haluan korostaa, että tän Jorma Sterlingin luomisessa mulla ei ollut mitään. Kole! Osa eikä arvoa. Mun luomiseen tarvitaan vaan kuule kola! Mä oon niinku lumi! Mut joo, siis silleen, että kyllä tää hirveen niinku kiinnostava työ on, että se viikko elää ja ideat elää ja tavallaan siihen niinku, mistä maanantaina lähdetään ja mikä lauantaina on valmis, niin se on kiinnostavaa. Tää on rankkaa lataa kova mylly!